solidaarisuutta sorretuille, apua alistetuille, alipalkatuille, aliravituille, aliarvostetuille, ylityöllistetyille, yksityisyrittäjille, ypöyksinäisille, työttömille, työläisille, baarien pitäjille, tarmoa taiteilijoille, turvapaikanhakijoille, vanhuksille, vammaisille, tytöille, tönityille, psyykepotilaille, sairaille, syrjäytetyille, rakkautta romaneille, rodullistetuille, rasismin runtelemille, naisille nujerretuille, seksuaali- sekä sukupuolivähemmistöille, saamelaisille, myös muille, unohdetuille. Ja totta kai terveisiä myös tiedonantajan lukijat, parempaa uutta vuotta kaikille ja jatketaan taistelua paremman maailman puolesta myös huomenna sekä myös ensi vuonna.